väike pausa. Terve, terve. Terve. Etkö tytöt hätäytyä? Onko tää meidän shakissa? Tässä ollaan kaikki eri paikoista tytöt. Mie ollaan Lusahdista. No. A mie ollaan Tollojovelta. Kaikki ollaan ihan eri kylissä. Niin. Moi, meillähän semmoinen laulu on. Mulla on kaikki eri kylistä, minäkin olen Haikurasta. Eri kylistä tulin mä. Vokiniemessä elämää olemme jo naiset, vokiniemeläiset. Tämä tämmöiset on naiset, vokiniemeläiset. Tämä tämmöiset on naiset, vokiniemeläiset. Metsän marjat poimimma. Verkot järvet lasema, emmä ole laisat, karjalaiset naiset. Emmä ole laisat, karjalaiset naiset. Onko hän meillä se soittaja? Ilve, missä tää se on? Oli tai joo. Kyllä kai se kuuluu laulamaan nyt nousee. Se on oikein hyvä soittaja. Joskus oli monta vuotta silloin jo. Oi voi voi, tämä Ilja Frasnikas on jo kaupan luona seisoma ympäri, kaikki seisoma. Meillä oli yli 10 henkeä lakin painima keskukohdalla. Siinä painima kiven, jotta tuli edes laulamaan. Niin vaan laulamaan, aloitamme Ilja kaikki suunnit. Se on semmoja soittaja, niin. Thank you.